siis mainostan tuolla, kun missä ollaan vaunun kanssa, niin tosi hyvä. Rento meininki. Minä olen Seija Kajanto Pirkkalasta ja tämä on Enni. Me ei mennä niin kuin ikänä samaan paikkaan, vaan me kierretään eri paikkakunnilla. Me ollaan yleensä reissun päällä niin vähintään 6 yötä kerralla. Peskaravaaniin tutustuttiin ihan menemällä sinne kiertelemään vaunuja. Tarkoituksena ei ollut ostaa, mutta tunnin päästä me oltiin tehty jo todella hyvät kaupat. Se oli, että päästään reissuun matkustelemaan. Ja sitten tämä on pikkasen isompi vaunu kuin mitä viime kertainen. Ja kun tämä on niin kuin talvikäyttöön enemmän niin kuin valmistettu. Eli tässä on lattialämmitys, eli tämä on talvella tosi mukava myös jalalle. Ja todellakin niin siellä kylmissä olosuhteissa niin tämä oli tunnissa täysin lämmin, että sai jo vähentää kunnolla vaatetusta. Peskaravaan hoiti ostohommat ja nämä tämmöiset niin todella hienosti ja siis tuli niinku semmoinen, että luottava mieli heihin. Ja muutenkin, kun siellä poikkee, niin on kuin kotiin menisi. Heillä on niinku tuntemus ja tietämys näistä, koska heillä on itsellään vaunuja niinku omassa käytössä. Sieltä tulee heti siinäkin mielestä niinku kokemuksen sanaa. No mun mielestä Peskaravanin toiminnassa niin on se nopeus, ripeys, luotettavuus, asianmukaisuus. Hän tulee ensimmäisenä mieleen. Erittäin ystävällinen palvelu. Ei ole tullut vastaan yhtään negatiivista asiaa.